Huomenta. Joo, mä oon Juhani, mutta te voitte sanoa mua Pertiksi. Mä tuun maalta. Mä oon vähän tällainen ylimielinen maalainen, mutta ei se mitään. Mä oon ihan sinut sen asian kanssa ja mä voin elää tällaista rikasta ja täyttä elämää. Mä kuljen tänne Helsinkiin töihin joka päivä. Tulee junalla. Se on oikein mukavaa matkustaa töihin. Ainoa asia, mikä siinä rassaa, niin kun konnari aina keskeyttää sen. Musta toi ihmiskauppa on reilua kauppaa. Se on aika tästä hyväntekeväisyyttä ottaa joku kaveri töihin tonne Unico-pelloille. Se saa siitä duunia, vähän taskurahaa. Mä saan EU-tukia. Sitten se on taas ympäristöystävällistä. Se on vaan tästä, ei tule mitään päästöjä, korkeintaan vähän metaania. Ja sitten ehkä Marimekko voi lähteä sponssaamaan tuota Unico-kuviota. Me arjalaisetkin tulee televisiosta. Sori. Se onkin me Mikkoset. Kiitos. Mä yritän tosi kovasti. Mä lähdin tähän stand-upiin bännäreiden takia. Tämänhetkinen saldo on yksi hikinen äijä nimeltä Lars. Mua ihmetyttää, että sä oot teet perheet, jossa kaikki on yhteistä. Talo, auto, lapset. Musta ne on vaan kommareita. Sitä on kyllä vähän tyhmä, kun on lapsi. Silloin ei oikein tajua mitään. Pikkupoikana mun suurin sankari oli oma faija. Faijan tyyli oli viikset ja lippalakki. Sitten joskus mä lainasin kirjasto-autosta Tom of Finlandin kootut. Siinä sitten katsottiin silmät suurena, kun miksi iskä on pukeutunut nahkaan? Mitä noi sedät tekee iskälle? Mitä iskä tekee noille sedille? Sitten siinä samassa syssyssä tuli tajuttua, että ei toi Ankkalinna ole oikeasti olemassa. Mut sitä kun funtsii, niin kaikki Ankkalinnan asukkaat on oikeasti koiria. Ja siis niillä on koiria lemmikkeinä, eikä niillä on orjia. Se on vähän niin kuin sama asia, että mä ottaisin ton naapurin Jorman tosta noin. Pistäisin siellä pannan kaulaa ja veisin ulos kävelylle. No, Jorma, älä kuse sinne porttikonkiin. No, Jorma. Se mäyräkoira, se ei oikein koira, se on vaan kaljapakkaus. Jorma, et paskos siihen jalkakäytävälle. Siinä on muutenkin koiran paskaa ihan tarpeeksi. Mä elän onnellisesti parisuhteessa, mutta mulla on yksi sellainen fantasia, mitä mä en ole kehdannut puhunut tyttöystävälle siitä. Aina fantasioin käteen vetämisestä. Olin tässä yhtenä päivänä töissä. Katselin siellä pornoa. Sitten mä aloin miettiä näitä elämän suuria kysymyksiä. Että jos homoporno on homoille, onko lapsiporno lapsille? Kellari-isä Josef Ritzel siinä Disney-elokuvien vieressä Anttilas. Niin. Missäkään vitus mun puhelin? Mä olin viime yönä tyttöystä luonut. Jäiköhän se sinne? Siinä on kyllä värinä päällä, että jos joku viitti soittaa mulle, niin saa tyttöystävän hyvä mieli. Ja näinkin, että joku on päästänyt koirat irti. Joten kiitos ja hei hei. Anna isot aplodit, Juhani Mäkelä.